on tää toinenkin V40 toiminnassa. Siellä näkyy vähän uutta etupäätä jo tuolla kylissä, mutta se nyt ei oo tän video aiheena vaan. Ja tämä on nyt soittokunnossa. Täällä on nyt 8 kappaletta näitä samoja 7-15 siellä, mitä mulla oli puntossa. Ja nyt on taaksepäin ampukana tosiaan tää kotelo. Elikkä samanlainen mikä tässä oli silloin joskus pari vuotta sitten, mutta tässä on vaan nyt 8 passoa ja ennenhän tässä oli se 4 silloin konttisetillä. Ja etupää on vielä samaa vanhaa, mutta se kyllä päivitetään nyt lähiaikoina. Joo, eiköhän vähän soijata seuraavaksi. Thank you.